Meidän Herramme elää. Hän on ylös noussut ja on suuri etuoikeus olla yhdessä koolla julistamassa hänen ylösnousemusvoimaa, hänen kuolemaansa. Ja on ihana oppia aina tuntemaan häntä enemmän ja enemmän. Haluan puhua tänään tämmöisen oikein ylösnousemustekstin, jonka olen otsikoinut, että minun Herrani ja vapahtajani on voittanut kuoleman. Ja hän on ylösnoussut. Ja mitä se merkitsee, mitä se on minulle tänään? Hän on minun elämäni perusta, minun rauhani, hän on minun tulevaisuuteni, hän on kaikki. Ja on suuri etuoikeus julistaa tätä pääsiäissanomaa. Noustaanko yhdessä ylös ja luen kaksi jaetta Matteuksen 27. luvusta ja rukoillaan sitten vielä tähän yhdessä. Mutta 6. tunnista alkaen tuli pimeys koko maan ylle. Sitä kesti 9. tuntiin saakka. 9. tunnin vaiheilla Jeesus huusi kovalla äänellä, Eeli, Eeli, lama sabaktani. Se merkitsee, Jumalani, Jumalani, miksi hylkäsit minut? Pyhä taivaallinen Isä, me kiitämme tästä päivästä, jossa me nyt olemme. Me kiitämme elämästä. Herra, me kiitämme sinun armosta. Me kiitämme siitä, että kuolema on todella voitettu. Ja Kristus, sinä otit tuon häpeäpuun, otit pilkan, otit orjan tappurakruunun, otit ristin naulat, otit kaiken kärsimyksen ja Jumalan vihan itseesi, meidän tähtemme. Herra, kiitos, että me saamme tänään elää, koska sinä elät. Jeesus, siunaa meitä jokaista tässä. Näet meidän arkielämämme, elämämme haasteet, kivut, kysymykset, sairaudet, puutteet, yksinäisyyden. Herra, sinä tunnet meidät tarkalleen ja rukoile Jeesus, että sinun pyhä henkesi saa jotain uutta luoda meissä, jotain synnyttää meidän hengessämme ja sisäisessä maailmassa. Jeesus, niin että meidän katseemme saa olla varmasti luotuna sinuun, meidän uskomme alkajaan, täyttäjään, meidän vapahtajaamme. Sinä, joka olet ylösnousemus ja elämä, täytä meidän elämämme, Herra, meidän ajatuksemme, meidän mielemme, henkemme. Kiitos, että saamme tänään julistaa sinun voittoasi, halleluja. Ja saatana on hävinnyt, perkele on tappiolla ja Kristus on voittaja, halleluja. Kiitos Jeesus, että kaikki pimeyden vallat ja voimat on alistettu sinun jalkojen alle. Ja Herra, me saamme tänään ylistää juhlia oikein, Herra, sinun ylösnousemusvoimaa, sinun ainutta uhria, jonka annoit meidän edestämme, minun edestämme ja edestäni. Ja Herra, sinä todella ansaitset kaiken ylistyksen, palvonnan ja kiitoksen. Anna pyhän henkesi luoda meissä uutta, murtaa meidän kovuuttamme ja Herra jälleen katsella, Herra, sinun ihmeellisyyttäsi. Siunaa meitä jokaista, auta meidän elämämme asioissa ja täytä meidät ylösnousemusvoimallasi nimellesi kunniaksi. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Jotenkin kun tässä tämän viikon aikana on miettinyt tätä pääsiäissunnuntaita, valtava semmoinen sanoin kuvaamaton kiitollisuus täyttänyt mieleen, että saan olla mukana Jumalan seurakunnassa, saan olla Jeesuksen opetuslapsi. Vaikka se ei aina ole helppoa, mutta jotenkin kun me katsotaan iankaikkisuuden näkökulmasta ja jo tämänkin elämän näkökulmasta, niin se on suuri etuoikeus, se on suuri armo ja ihmeellinen asia. Joo, kiitos ryhmälle musiikista. Kyllä mä nautin. Me saadaan kristuskeskeisiä lauluja yhdessä laulaa. Ja lapset saa olla siinä mukana. Se on jotain todella hienoa. Anssi tuossa toikin ihan tämmöistä palautetta tästä meidän missiokuukaudesta. Mäkin haluan ihan sanoa, että on ollut ilo seurata sitä aktiivisuutta, intoa, antautuneisuutta, yhteistyötä. Me olemme saaneet ottaa oikein tosissamme Jumalan sanan levittämisen ja edelleen meillä on mahdollisuus muutokseen. Ja me ollaan saatu kuunnella näitä storeja, kuinka Jumalan muuttava voima on päässyt koskettamaan ihmisten elämää ja edelleen hän tekee työtä. Ja me teemme myöskin työtä. Tulee kerran aika, jolloin ei enää työtä tehdä, mutta siihen asti
painetaan täysillä, eikö? Täysillä loppuun asti. Aamen. Joku sana rististä ja sen merkityksestä. Tämä kohta, jonka luin tuolta Golgatan ristiinnaulitsemishetkestä, jossa Jumala tai Jeesus ihan viime hetkillä huutaa, tämä Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Ja hän viittaa tässä voimakkaasti psalmi 22. Ja jokainen juutalainen, joka vähänkin tunsi kirjoituksia, erityisesti kirjanoppineet, kun he kuulivat nämä sanat, joilla tämä psalmi alkaa, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? He tiesivät, että Jeesus viittaa tähän ihmeellisen psalmiin 22, jossa on Messias-ennustus, on väkevä kuvaus siitä, mitä ristillä sillä hetkellä juuri tapahtui. Ja mä ihan muutamia otteita otan tästä psalmista, en kokonaisuuden voittamiseksi ja ajan voittamiseksi voi sitä lukea, mutta mä ihan pyydän, lue kotona psalmi 22 ja mieti, mitä paikalla olleet juutalaiset ajattelivat. He tunsivat, varsinkin ne, jotka tunsivat kirjoitukset, kun Jeesus huusi nämä sanat, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Täällä on viittauksia siitä, miten isät uskoivat Jumalaan, he luottivat, eivätkä joutuneet häpeään. Mutta sitten on kuvausta ihan siitä, mitä Jeesus sillä hetkellä koki. Minä olen mato, enkä ihminen. Ihmisten herjaama ja kansan halveksima. Kaikki, jotka minut näkevät, pilkkaavat minua. He aukovat suutaan ja nyökyttelevät päätään. Jätä asiasi Herran haltuun. Herra, vapahtakoon ja pelastakoon sinut, jos on sinun mieltynyt. Minua ympäröi sonnilauma, Baasanin härät piirittävät minut. He avaavat kitansa minua vastaan, kuin raatelevat, karjuvat leijonat. Olen kuin maahan vuodatettu vesi. Kaikki minun luuni ovat irti toisistaan. Sydämeni on kuin pahaa, se on sulanut sisimmässäni. Minun voimani on kuivettunut kuin saviastian siru. Kieleni on tarttunut kitalakeen, ja sinä lasket minut alas kuoleman tomuun. Koirat piirittävät minut. He ovat lävistäneet käteni ja jalkani. Minä voin laskea kaikki luuni. He katselevat minua ja tuijottavat minua. He jakavat vaatteeni keskenään, heittävät puvustani arpaa. Mutta sinä, Herra, älä ole kaukana, väkevyyteni, riennä avuksi. Pelasta minut koirien kynsistä. Minä julistan sinun nimesi kunniaa. Ja sitten täällä tulee, kaikki maan ääret muistavat tämän ja palaavat Herran luo. Herran on kuninkuus, hän tulee hallitsemaan kansoja. Kaikki maan mahtavat kumartuvat hänen edessään. Ja jotka maan tomuun vaipuvat, he eivät voi pysyä elossa. Ja niin edelleen. Ja kun Jeesus huusi tämän väkevän huudon, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Hän oli kokenut jo sen, että hän oli halveksittu, ihmisten hylkäämä, jota näkemästä kaikki peittivät kasvonsa, käänsivät päänsä pois. Hän oli halveksittu, jota emme minäkään pitäneet, niin kuin Jesaja 53 kirjoittaa. Hän oli ihmisten hylkäämä Jeesus. Hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan, oma kansa ei ottanut häntä vastaan. Israelin opettajat hylkäsivät hänet. Ne, joiden olisi erityisesti ollut olla kiinnostuneita hänestä, he eivät piitanneet, he torjuivat. Oma perhekunta, äiti Mariaa lukuun ottamatta, ei oikein noteerannut häntä. Opetuslapsetkin jopa kiroten kielsivät ja kavalsivat hänet. Ja lopulta Jeesus oli täysin ihmisten hylkäämä. Suosio vaihtui syytöksiin, niin kuin tuossa Jari Levyn laulussa vielä kaikui Hoosianna temppelin kiviseinistä, mutta ihan muutaman päivän päästä hän jo kantoi häpeä puuta. Jumala loi meidät ihmiset alun perin yhteyteen. Yhteyteen itsensä kanssa, yhteyteen toinen toistemme kanssa, yhteyteen luomakunnan kanssa. Ja tulla hylätyksi. Se on meidän ihmiskunnan kipein haava. Se on jotain niin ihmisyyttä syvälle satuttava, rikkova. Ja ehkä mekin ollaan jokainen omalta osaltamme jollain tavalla koettu sitä, että me olemme tulleet ystävän
puolison, sukulaisten, isän tai äidin hylkäämäksi. Mutta Jeesus on maistanut tämän hylkäämisen kivun kaikkein syviten, ja hän ymmärtää ja hän auttaa. Mutta olla Jumalan hylkäämä, olla Jumalan hylkäämä. Jeesus, ajattelen näin, että Jeesus ainoana ihmisenä koki tämän osan, kun Jumala tietoisesti hylkäsi hänet synnin valtaan. Monet ihmiset ovat tulleet Jumalan hylkäämiksi sen tähden, että he ovat itse hylänneet Jumalaa ja torjuneet Jumalan äänen. Ovat halunneet palvella tätä maailmaa ja syntiä. Ja Raamattu kuvaa, että Jumala on jättänyt heidät sitten omien himojensa ja sydämen saastaisuuden valtaan. Mutta se, että Jeesus tuli Jumalan hylkäämäksi, ei omien syntien tähden, vaan sen tähden, että hänet tehtiin synniksi. Hänet laitettiin sellaiseen osaan, johon hän ei olisi omien edellytysten takia kuulunut. Hänet tehtiin synnin ruumiillistumaksi, ja hän joutui sellaiseen osaan, jota hän ei itsessään ollut. Hän kuoli meidän syntiemme tähden, ja tämä on jotain suurta, käsittämätöntä. Paavali kirjoittaa korintolaiskirjassa, että hänet, joka ei synnistä tiennyt, Jumala teki meidän tähtemme synniksi, jotta me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Jeesus siis tehtiin synniksi meidän edestämme. Siksi Jumala hylkäsi hänet. Tämä oli Jeesuksen suurin kärsimys. Se ei ollut ainoastaan joku tunne, että Jumala unohti minut, vaan se oli todella, hän oli todella tuomion ja kirouksen alainen. Ja niin kuin Raamattu sanoo, rangaistus asetettiin hänen päälleen. Ja Jeesus maistoi Jumalan hylkäämisen, hän maistoi Jumalan vihan meidän sijastamme. Ja kun hän huusi tämän huudon, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Hän huusi sen tähden, että kenenkään meistä ei tarvitsisi kuulla tuota sanaa. Että meidän kenenkään ei tarvitsisi kokea tulleemme Jumalan hylkäämiksi. Hän otti sen osan, hän koki sen kivun ja tuskan. Mutta onneksi on ylösnousemus, halleluja, joka muutti kaiken. Ja Markuksen evankeliumin lopussa, siellä luvussa 16, ensimmäiset jakeet sanoo näin. Sapatin mentyä Magdalan Maria, Jaakobin äiti sekä Salome ostivat hyvän hajuisia yrttivoiteita mennäkseen voitelemaan Jeesuksen. Ensimmäisenä sapatin jälkeisenä päivänä he tulivat haudalle varhain auringon noustessa. He puhuivat keskenään, kuka meille vierittää kiveen hautakammion suulta? Kohotettuaan katseensa he näkivät, että kivi, joka oli hyvin suuri, oli vieritetty pois. Naiset menivät hautakammioon ja näkivät oikealla puolella istumassa nuorukaisen yllään pitkä valkoinen vaate, ja he pelästyivät. Mutta hän sanoi heille, älkää olko peloissanne, te etsitte Jeesusta nasaretilaista, joka oli ristiinnaulittu. Hän on noussut ylös. Ei hän ole täällä. Tässä on paikka, johon hänet pantiin. Ja Jeesus todella on ylös noussut ja hän elää tänään. Ja tämä on todella meidän uskomme suurin asia. Tämä on valtava asia. Saako Jumala oikein avata meille tämän ylösnousemustodellisuuden ja sen voiman? Ja haluan jotain tästä nyt sitten jakaa vähän syvemmin. Paavali kirjoittaa korintolaiskirjeessä ja myöskin kolossalaiskirjeestä, että Jeesus oli kuolleista nousseiden esikoinen, siis ensimmäinen kuolleista noussut, joka koki tämän kuolleista nousemisen, että hän olisi kaikessa ensimmäinen. Jeesushan itse herätti kuolleista, muistatte, leskiäidin pojan Nainin kaupungissa, Jairuksen tyttären ja Lasaruksen. Ja nämä ihmeteot todistivat hänen jumalallista voimaansa, mutta Jeesuksen ylösnousemus, se on jotain muuta kuin vain kuolleista herääminen, koska se tapahtuu Jumalan voimasta
Ja Jeesus oli ensimmäinen, joka sai ylösnousemus ruumiin, tämän uuden olotilan. Lesken poika, Jairuksen tytär ja Lasarus, he jatkoivat elämäänsä siinä samassa fyysisessä ruumiissaan, samanlaisten lainalaisuuksien alla kuin siihenkin asti. Ja heidän elämässäänkin tuli sitten kerran se päivä, jolloin he kuolivat ja ihmeteotkaan eivät muuttaneet sitä tilannetta. Mutta Jeesus, hän oli ensimmäinen, joka koki ylösnousemuksen. Ja Paavali kirjoittaa roomalaiskirjassa, että ylösnousemuksen kautta hänet vahvistettiin Jumalan pojaksi voimassa. Se on ensimmäisen roomalaiskirjeen ensimmäisessä luvussa jakeessa 4. Ylösnousemuksen kautta Jeesuksen jumaluuden ja Jumalan poikana oleminen vahvistettiin voiman kautta. Ja hän sai uuden olotilan ylösnouseena persoonana. Hänessä oli jotain tuttua, mutta jotain uutta. Opetuslapset eivät tunnistaneet häntä ihan niin helposti. Maria tunnisti hänet haudalla ehkä äänestä. Emmauksen tien kulkija tutusta tavasta murtaa leipä. Tuomas sitten muiden opetuslasten tavoin kyljen haavasta ja naulojen jäljistä. Ja Johannes siellä Tiberian järvellä Jeesuksen kalansaalis ihmeestä antoi vinkin Pietarille, että sehän on Herra. Jeesuksella oli tämä ylösnousemusruumis, jossa oli paljon uutta, mutta jotain persoonallista olemusta kuvaavaa myöskin vanhasta, että oli tällaista tunnettavuutta. Ja tätä ylösnousemusruumista, sitä ei sido fyysisen maailman lait. Hän saattoi yhtäkkiä ilmestyä ovien lävitse opetuslasten huoneeseen. Hän poistui Emmaustien pöydästä silmän räpäyksessä. Ja mieleeni muistuu semmoinen hauska tilanne, kun mä olin tuolla Nurmossa kristillisessä päiväkodissa töissä yhteen aikaan, ja me sitten siellä opetettiin lapsille Raamattua. Ja kun me kerrottiin ylösnousemuksesta ja sanottiin, että Jeesuksella oli tämmöinen ylösnousemusruumis, että hän saattoi siirtyä valon nopeudella paikasta toiseen ja mennä seinien läpi, niin silloin lapset on, että tuon mekin haluamme. Ainakin poikia se kiehto kovasti saada kokea tuollainen olotila. Mutta tällaisen ylösnouseen ruumiin myöskin uskova saa ylösnousemuksen kautta. Tämä ruumi ei enää, se ruumi ei enää tunne kipua, sitä ei enää sido aika. Aika ei enää murenna sitä. Se on kirkastettu, se on katoamaton, se on voimallinen, se on hengellinen ruumis ja siinä on taivaallisen kuva. Paavali sanoo korintolaiskirjassa, että kun meillä on tämä maallinen, niin siinä on maallisen kuva. Mutta sitten kun me saamme tämän taivaallisen ylösnousemusruumiin, siinä on taivaallisen kuva. Meissä tulee olemaan myös taivaallisen kuva. Ja se on jotain semmoista, mitä silmä ei ole nähnyt, korva ei ole kuullut, mutta Jumala on valmistanut sen meille, jotka rakastamme häntä. Ja on ihana tietää se, että on ylösnousemuksen päivä. Ja mä haluan tästä muutamia asioita puhua. Mitä ja miksi ylösnousemus muutti kaiken? Ja se vaikuttaa tänään meidän elämäämme, ja se tulee vaikuttamaan myöskin sitten tulevina aikoina. Ensimmäinen asia, Raamattu sanoo, että on 2 erilaista ylösnousemusta, jotka on sisällöltään ja ajoitukseltaan eri. Paavali opettaa roomalaiskirjassa, että Aadamin lankeemuksen kautta kuolema tuli meidän kaikkien osaksi. Ja sitten toisen Aadamin, eli Jeesuksen kautta, ylösnousemus tulee meidän kaikkien osaksi. Et ihan yhtä totta kuin me olemme tässä nyt, meillä on kalenteriin merkitty ajokorttiin tai kelakorttiin syntymäpäivä. Kerran meidän tietoihin, jos Herran tulemus viipyy, merkitään kuolemis ja kuoleman päivä. Mutta yhtä varma kuin me ollaan synnytty, yhtä varma on se, että tulee kerran ylösnousemuksen päivä. Ja jos ei tämä vaikuta meidän elämäämme, toimintaamme, ajatteluumme, niin sitten on jotain jäässä meidän sydämessämme.
Mä pidän tätä äärimmäisen keskeisenä ja tärkeänä asiana, ja siksi haluan siitä jakaa ajatuksia, jotka uskon, että nousee Raamatusta mahdollisimman puhtaasti ja alkuperäisesti. Kaikille tulee ylösnousemus. Kukaan ei voi sitä estää. Niin kuin et pystynyt estämään omaa syntymääsikään, niin kaikille tulee ylösnousemuksen päivä. On vanhurskaasten ylösnousemus, joka toteutuu aikaisemmin, ja sitten myöhemmin tulee niin sanotusti, niin kuin Raamattu sanoo, väärien ylösnousemus. Ja kun viimeinen pasuna soi, Jeesus lähtee liikkeelle, niin Raamattu sanoo, että Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Sitten meidät, jotka olemme elossa, temmataan heidän kanssaan häntä vastaan yläilmoihin. Ja tämä on se ensimmäinen ylösnousemus, josta ilmestyskirja sanoo, että autua se, jolla on osa ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Häneen ei sitten toisella kuolemalla ole valtaa. Mutta sitten on myöskin toinen ylösnousemus, jolloin epäuskoiset nousevat tuomiolle. Ja Jeesus itse sanoo Johannes 5, 28, älkää ihmetelkö tätä. Huomaa, mitä Jeesus aloittaa, älkää ihmetelkö tätä. Sillä hetki tulee, jolloin kaikki, jotka haudoissa ovat, kuulevat hänen äänensä ja tulevat esiin. Ne, jotka ovat hyvää tehneet, elämän ylösnousemukseen, mutta ne, jotka ovat pahaa tehneet, tuomion ylösnousemukseen. On siis kaksi ylösnousemusta, jotka koskettaa kaikkia meitä ihmisiä. Sitten toinen asia. Meidän uskomme perustuu ylösnousemukseen. Ja me tunnustamme uskossamme, uskomme siihen, että Jeesus Kristus on noussut kuolleista. Luetaan ensimmäisen korintolaiskirjeen 15. luvusta, joka on tämmöinen oikein ylösnousemusta vahvasti käsittelevä luku. Siihen kannattaa perehtyä ihan rauhassa, mä vain sieltä jotain otteita otan tässä. Jakeessa 13 eteenpäin Jeesus sanoo, Paavali sanoo, jos ei kuolleiden ylösnousemusta ole, ei Kristustakaan ole herätetty kuolleista. Mutta jos Kristusta ei ole herätetty, silloinhan meidän julistuksemme on turhaa ja turhaa myös teidän uskonne. Silloin meidät havaitaan vääriksi Jumalan todistajiksi. Olemmehan todistaneet Jumalasta, että hän herätti Kristuksen, jota hän ei olisikaan herättänyt, jos kerran kuolleita ei herätetä. Jos kerran kuolleita ei herätetä, ei Kristustakaan ole herätetty. Mutta jos Kristusta ei ole herätetty, teidän uskonne on turha ja te olette vielä synneissänne. Meidän uskomme perustuu siis siihen, että Kristus on todella herätetty kuolleista. Meidän uudesti syntyminen elävään toivoon tapahtuu ylösnousemuksen voimasta. Pietarin kirja 1. luvun jakeessa 3 on se, että meidät on uudesti synnytetty elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen kautta. Siihen kilpistyy se voima, joka synnyttää ihmisen uudesti ylhäältä. Ja jos tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi, uskot sydämessäsi, mitä? Että hän on olemassa, että hän on kuollut ristillä? Ei, vaan että Jumala on hänet kuolleista herättänyt, niin sinä pelastut. Meidän uskomme keskeisin sisältö on se, että Jeesus Kristus on meidän Herramme ja hän on todella noussut kuolleista. Kolmantena asiana, Jeesuksen ylösnousemus on todiste tulevasta tuomiosta. Ja tämä on sellainen asia, jota olen paljon tässä maaliskuun aikana, joka nyt just eilen jäi taakse, pohtinut ja muutaman kerran jakanutkin jotakin ajatuksia. Paavali puhuu Ateenassa apostolien tekojen 17. luvussa ja hän sanoo näin jakeesta 30 eteenpäin. Tietämättömyyden aikoja Jumala on sietänyt, mutta nyt hän tekee tiettäväksi, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Ja kuuntele tarkkaan. Hän on näet säätänyt päivän, siis yksi päivä tulee olemaan maailman historiassa, jonka Jumala on säätänyt, jona hän tuomitsee koko maailman vanhurskaasti sen miehen kautta, jonka hän on siihen määrännyt. Me ymmärrämme, tämä on Jeesus, hänen kauttaan tulee tämä tapahtumaan. Ja sitten tulee väkevä lause, hän on antanut siitä kaikille vakuuden
herättämällä hänet kuolleista. Halleluja. Halleluja. Joo, tämä ainakin mua sykähdyttää. On yksi päivä ennalta määrätty, joka tulee muuttamaan koko maailman historian. Se koskee kaikkia ihmisiä, koko maailmaa, niin eläviä kuin kuolleita. Ja yksi mies on asetettu tähän tehtävään, ja tähän tehtävään asettamisen ja myöskin tämän tuomiopäivän tulemisen todisteena on se, että hän on antanut meille siitä selvän vakuuden. Jeesus on herätetty kuolleista. Halleluja. Se on varma asia. Ja tätä päivää et pääse pakoon. Jos kuvittelet, että voit tämän päivän kiertää, niin ei tule onnistumaan, mutta voit valmistautua siihen päivään. Olemalla hyvissä väleissä tuomarin kanssa. Voit valmistautua siihen päivään. Ja jos sinä olet tänään täällä ja olet epävarma, että miten sinun käy, kun astut tuomioistuimen eteen, Jumalan tuomioistuimen eteen, niin mä haluan sulle sanoa, ota Jeesus Kristus sydämeesi vastaan, anna hänen tulla sinun herraksi, syntien anteeksi antajaksi, niin sinulla on puolustaja Jumalan edessä. Ja silloin sinua ei karkoiteta pois Jumalan edestä. Ota hänet vastaan. Hän on ainut, joka voi sinut pelastaa. Hän on ainut, joka voi sinut uudesti synnyttää. Ja hän on se, joka on iankaikkinen elämä, Jeesus Kristus. Ja jos tänään mietit, että onko minun asiani epävarma vai onko se kunnossa, ja jos ajattelet, että tämä on vähän epävarma, niin mä ihan rohkaisen, tuu tässä loppuhetkessä tänne, niin jutellaan, rukoillaan ja ollaan Jumalan kasvojen edessä ja sinulle saadaan julistaa syntien anteeksi antamus ja saat kokea Pyhän Hengen muuttavan voiman. Tätä päivää kukaan meistä ei tule pääsemään pakoon, mutta meidän tulee valmistautua siihen päivään. Sitten seuraava neljäs asia. Alkuseurakunta oli nimenomaan ylösnousemuksen, Jeesuksen ylösnousemuksen todistaja. Luetaan apostolien tekojen toisesta luvusta. Siellä jakeessa 23 Pietari puhuu helluntaipäivänä. Hän puhuu, että Jumala antoi hänet teidän käsiinne ja te laista tietämättömien miesten kautta naulitsitte ristiin ja tapoitte. Mutta Jumala herätti hänet ja päästi hänet kuoleman tuskista. Eihän ollut edes mahdollista, että kuolema olisi voinut häntä pitää vallassaan. Ja jakeessa 30. Tämän Jeesuksen on Jumala herättänyt ja minkä todistajia me kaikki olemme. Alkuseurakunta ja meilläkään ei ole mitään muuta sanomaa kuin olla Jeesuksen ylösnousemuksen todistajia. Vaikka meillä ei ole sitä etuoikeutta, että me olemme saaneet olla silminnäkijöitä, mutta me olemme kokeneet Jumalan muuttavan voiman ja me tiedämme, että Jeesus elää ja hän on ylösnoussut. Ja kun katsotaan apostolien tekojen neljännen luvun alkua, siellä oli rampamies parantunut. Ja sitten tästähän tuli haloo, ja Pietari ja Johannes puhuivat sitten siellä kansalle. Papit tulivat ja temppelin vartioston päälliköt ja saddukeukset heidän eteensä. Ja kuuntelepa, mitä sanotaan jakeessa 2. Närkästyneinä siitä, että he opettivat kansaa ja julistivat Jeesuksessa ylösnousemusta kuolleista. He kävivät heihin käsiksi. Alkuseurakunta todisti Jeesuksen ylösnousemusta ja myöskin julisti sitä, että jokainen tulee kokemaan ylösnousemuksen. Jos mä ajattelen tämän päivän julistusta läpileikaten aika vähän, ainakaan nyt käydään käsiksi siihen, kun me ruvetaan oikein opettamaan ylösnousemusta kuolleista. Kintaalla kyllä viitataan. Mutta tämä on keskeisin sanoma kristinuskossa. Että Jeesus on noussut kuolleista ja se tulee olla meidän huulilla jatkuvasti. Meidän tulee olla myöskin hänen ylösnousemuksensa todistajia. Millä tavalla ensimmäiset kristityt sitten toimivat Jeesuksen ylösnousemuksen todistajana? Mikä oli heidän strategiansa? Meillähän tarjotaan nykyseurakunnalle erilaisia strategioita, on päämäärätietoisuutta ja on uudistunutta Jumalan palvelusta ja
On uusia toimintatapoja, on uusia uutta materiaalia. Ja joku tarjoaa strategiaksi, että tehdään niin kuin ennenkin tehtiin, tai lauletaan niitä lauluja, mitä ennenkin laulettiin. Tai jollakin on strategia, että ei ainakaan näin me olla koskaan aikaisemmin tehty. Henkilökohtaisesti kannatan sitä, että meidän tulee etsiä uudistuneita tapoja, seurata aikaamme, luoda uutta. Seurakunta ei ole museo, mutta jotain tulee säilyttää. Mikään uudistus ei saa korvata sanoman sisältöä. Ja tämä on teille nuoremmat, jotka tulette jatkamaan työtä. Tämä on äärimmäisen tärkeä viesti. Mikään uudistus ja muuttunut toimintatapa ei saa muuttaa sanoman sisältöä. Meidän tulee seurata aikaa ja luoda uutta, mutta sanoma pitää pysyä samana. Muuten me menetämme valomme ja suolamme. Ja kun mä mietin, että millä tavalla ensimmäiset kristityt toimivat Jeesuksen ylösnousemuksen todistajina, niin heitä hallitsi kristuskeskeisyys ja pyhä henki. Herran pelko hallitsi seurakuntaa. Jumalan sana ja keskinäinen yhteys olivat siellä ihan ytimessä. Heillä oli strategiana rukous ja sana pyhän hengen äänelle, alttius totella pyhän hengen ääntä. Ja Jeesuksen antama käsky vain kaikui korvissa, menkää kaikkeen maailmaan. Ja mikä oli sanoma? Jeesus Kristus on kuollut meidän syntiemme tähden ja hän tekee meidät eläviksi ylösnousemuksi voimansa kautta. Kun ihminen tulee uskoon, äärimmäisen tärkeä sen jälkeen on, että hän ottaa kasteen, jossa hänet upotetaan veteen. Koska siinä roomalaiskirjeen 6 luku opettaa, että siinä me samaistumme Kristuksen kuolemaan, kun me haudataan, meidät painetaan sinne veden alle. Ja kun me noustaan sieltä ylös, me nousemme ylösnousemusvoimaan. Se ei ole vain joku rituaali, vaan siinä on syvä jumalallinen voimasalaisuus kasteessa. Me nousemme uuteen elämään ylösnousemusvoimassa. Ja tämä oli alkuseurakunnan sanoma, että Jeesus Kristus on kuollut meidän syntiemme tähden. Hän myöskin tekee meidät eläviksi ylösnousemusvoimansa kautta. Alkuseurakunnan organisaatio ja rakenne oli pyhä henki ja vanhimmat johtivat ja armoitukset kanavoitiin käyttöön. Neuvonantajana toimi Jumalan sana ja pyhän hengen ääni, jota rukouksessa ja veljesyhteydessä kuunneltiin. Ja alkuseurakunnan elinvoima oli pyhän hengen antama rohkeus, itsensä alttiiksi laittaminen kuolemaan saakka, lähetyskäskyn totteleminen ja Herran paluun innokas odotus. Ja mä ajattelin, että näitä asioita ei mikään voi korvata tänä päivänä. Ja mä haluaisin nämä kaikki takaisin meidän seurakuntaelämäämme. Kaikki takaisin, mitä alkuseurakunta eli, koki ja miten hän toimi. Ja viidentenä asiana ylösnousemusvoima laittaa meidät liikkeelle. Me emme voi jäädä paikoillemme, kun ylösnousemus, todellisuus ja voima koskettaa meitä. Lue roomalaiskirjan 8. luvun jae 11. Jos nyt hänen henkensä, hänen, joka herätti Jeesuksen kuolleista, asuu teissä, niin hän, joka herätti kuolleista Kristuksen Jeesuksen, tekee eläviksi myös teidän kuolevaiset ruumiinne henkensä kautta, joka teissä asuu. Halleluja. Jos Jeesus on Jumala ja hän on kuollut minun puolestani, niin silloin mikään uhri ei ole minulle liian suuri antaakseni sen hänelle. Nämä sanat ovat Charles Studdin, brittiläisen menestyneen kriketin pelaajan, josta tuli myöskin Kiinan lähetystyön voimakas henkilö. Hän on kirjoittanut kirjan, tai hänestä on kirjoitettu kirja Jumalan hullu. Jos Jeesus on Jumala ja hän on kuollut minun puolestani, niin silloin mikään uhri ei ole minulle liian suuri antaakseni sen hänelle. Allekirjoitatko tänään tämän? Uskotko, että Jeesus on kuollut ja ylösnoussut? Jos uskot, mikään uhri omasta elämästä ei ole liian suuri meille annettavaksemme hänelle.
Jos Jeesus on todella noussut kuolleista ja me uskomme siihen, se näkyy meidän elämässämme, se muuttaa meidän ajatuksemme, se muuttaa meidän toimintamme, se muuttaa meidän elämämme sisältöä. Jos kuolleiden ylösnousemuksen todellisuus ja Kristuksen ylösnousemus voima haihtuu meidän elämästämme, mitä siitä seuraa? Katoaa halu nähdä vaivaa evankeliumin hyväksi. Miksi alkuseurakunta valloitti niin nopeasti silloisen maailman? Heillä oli alttius nähdä vaivaa, alttius antautua kärsimykseen Jeesuksen nimen tähden. Jos kuolleiden ylösnousemuksen todellisuus ja Kristuksen ylösnousemusvoima ei todellakaan hallitse meitä, niin me peltostumme, tulee välinpitämättömyyttä, hengellinen selkäranka katoaa, tilalle tulee velttous, lihalliset nautinnot korvaavat hengellisen taistelun ja kilvoituksen. Rukouskokoukset vaihtuvat harrastuksiin, Herran pelko vaihtuu ihmismielipiteisiin. Prioriteetit eli elämän tärkeysjärjestys kääntyy, alttius palvella, sydämen halusta se kuihtuu. Jos me aiomme olla Kristuksen todistajia, meidän tulee kuolla itsellemme ja elää Kristukselle täysillä. Paavali sanoo korintolaiskirjeessä, että minä kuolen joka päivä. Minä kuolen joka päivä. Miksi joka hetki antaudun vaaraan? Miksi teen niin? Minä kuolen joka päivä. Jos kerta kuolleita ei herätetä, hän puhuu siis tämmöistä oman mielensä kuolettamisesta Kristuksen tähden. Jos kerta kuolleita ei herätetä, niin olen nähnyt turhaa vaivaa, taistelut Efesossa turhaan. Jos kuolleita ei herätetä, syödään, juodaan, huomenna kuollaan pois, kaikki on siinä. Ymmärrätte, jos meiltä katoaa tämä todellisuus, että kuolleet herätetään ja tulee ylösnousemus, se motivoi meitä ihan eri tavalla. Mihin päättyy tämä ylösnousemusluku, 1. Korintolaiskirje 15? Se päättyy irralliseen jakeeseen, joka me ollaan monta kertaa totuttu siteeraamaan, että sen tähden, rakkaat veljeni, olkaa aina innokkaat Herran työssä, tietäen, että vaivan näkönne hänessä ei ole turhaa. Mutta mihin se viittaa sen tähden? Paavali kirjoittaa siinä, että kuolema on voitettu. Toteutuu se sana, kuolema on nielty ja voitto saatu. Ja Jumala antaa meille voiton meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja sitten tulee viittaus sen tähden. Olkaa aina innokkaat. Olkaa siis innokkaat. Tietäen, että vaivan näkö Herrassa ei ole turha. Jos kuolleita ei herätetä, kaikki on turhaa. Ymmärrätte, meidän uskomme keskeisin asia, motivaatiomme keskeisin asia on ylösnousemuksen todellisuus. Mutta Jeesus todella voitti kuoleman, hallelujaa, ja minun Herrani elää. Ja minä uskon ylösnousemukseen. Minä uskon ruumiin ylösnousemukseen. Kristuksessa meidät on tehty eläviksi ja mekin saamme elää. Hallelujaa. Nyt ei siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Sillä elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Ja Tuomas, tämä epäilijä, joka meitä monta kertaa syvästi lohduttaa, koska mekin monta kertaa samanlaisiin epäilyihin lankeamme, kun hän tapasi Jeesuksen, laittoi kätensä hänen haavoihinsa ja hänen kylkeensä. Hän sanoi, minun Herrani
ja minun Jumalani. Ja tänään, kun me käydään yhteiseen pöytään, me muistetaan Herran kuolemaa jakamalla yhteinen leipä ja viini. Me teemme sen hänen kuolemansa muistoksi, mutta me teemme sen hänen ylösnousemuksensa tähden. Hallelujaa. Hän elää, hän on voittanut kuoleman, ja kun me olemme Kristuksessa, kuoleman ja synnin laki on tehty meidän kohdallamme turhaksi. Meillä on Kristus, joka on ylösnoussut, ja me saamme myöskin kerran kokea ylösnousemuksen ihmeen. Aamen.